olen Viola Hestonen Vantaan Myrmäestä. Lähestyn sinua kristillisdemokraattien eduskuntavaaliehdokkaana Uudeltamaalta. Olen asunut Suomessa jo 16 vuotta. 93-vuotias äitini, tyttäreni ja hänen 4 lastaan asuvat myös Suomessa. Koulutukseltani olen yliopiston opettaja. Elämäntyöni olen tehnyt opettajana luistelun valmentajana Neuvostoliitossa, Severodvinskissa, Minskissä ja Leningradissa. Kehitysvammaisen omaiseni edunvalvojana tunnen hyvin vammaisten elinolosuhteet Suomessa ja olen hyvin perehtynyt heidän sosiaaliseen asemansa ja nähnyt myös varjopuolet heidän hoidossaan. Kehitysvammaiset ja autistiset henkilöt, jotka asuvat laitoksissa ja asuntoloissa, ovat mielestäni kaikkein syrjäytyneimpiä maassamme. Vammaiset maahanmuuttajat ovat moninkertaisesti syrjäytymisen vaarassa ja jopa syrjittyjä. Kehitysvammaisten palvelut tulee saada vastaamaan perustuslain ja ihmisoikeussopimusten asettamia vaatimuksia. Puolustan vammaisten perusoikeuksia ja vaatin heille ihmisoikeuksia kunnioittavaa kohtelua ja kaikenlaisen syrjinnän lopettamista niin laitoksissa kuin yhteiskunnan avopalveluissakin. Vammaisten omaisten asiantuntemusta tulee arvostaa ja kunnioittaa. Seuraavan eduskunnan alkana tulee hyväksyä uudistettu vammaispalvelulaki, johon kehitysvammaislaki on yhdistetty. Laitokset tulee purkaa nopeassa tahdissa, kun henkilökohtainen avustajärjestelmä ja omaishoitotuki saada lakisääteisiksi. Minä sanon Olikille hyvää yötä, nuku hyvin. Tiedän maahanmuuttajana ja inkeriläisenä, mutta jo vuodesta 1998 lähtien Suomen kansalaisena, mitä on olla muukalaisena vierassa, mutta aina omakseni kokemassani maassa. Pitän tärkeänä, etteivät maahanmuuttajat jää yhteiskunnan turvaverkkojen ulkopuolelle. Erityisen tuen tarpeessa ovat lapsiperheet. Heidän syrjäytymisensä on estettävä aktiivisella kotoutumispolitiikalla. Maahanmuuttajien terveyspalveluita tulee erityisesti kehittää sekä työllistämis- ja koulutustarjontaa lisätä kunnissa. Haluan rikkoa näkymättömän lasiseinän maahanmuuttajien ja kantasuomalaisten välistä ja aseena siihen käytän asiantuntemustani, jotka ovat lähtöisin kristillisestä arvomaailmasta. Olen valittu kristillisdemokraattien puolen maahanmuuttajatoimikunnan jäseneksi ja tulen käyttämään asiantuntemustani ja iän tuomaa elämän kokemusta maahanmuuttajien hyväksi. Haluan lisätä vielä, että Vantaan Myrmäki on ollut oma kotiseutuani. Täällä on hyvä ja turvallista asua. Viihdyn täällä.